Multa loppui just akku, joten mä menetin tämän koko videon, joten kuvataan uusiksi. No niin, morjes taas kaikille, ja tää on Applen 10.5 tuumainen iPad Pro. Ja Apple väittää, että tällä laitteella sä voisit korvata läppärin. Mut onko se väite totta? No, se riippuu ihan siitä, miten sä käytät sun tietokonetta. Jotkut ihmiset pystyy korvaan tällä läppärin, jotkut ei. Joten tässä videossa mä ajattelin käydä vähän läpi mun omaa kokemusta tämän laitteen kanssa ja kertoa, että miten mä oon tykännyt käyttää tätä. Eli mä pahoittelen jo etukäteen, jos mä tuun kuulostaan fanboylta tämän videon aikana, mutta rehellisesti sanottuna mulla ei ole mitään valittamisen aihetta tästä tabletista. Tästä on oikeastaan tullut mun ykköslaite. Kaikki videot, mitä mä katon tällä. Mä käsittelen tällä kuvia, editoin jopa vähän videoa, surffaan nettiä. Kaiken mitä mä teen, niin mä tykkään tehdä nykyään tällä. No mut miksi näin? No tässä videossa mä ajattelin käydä läpi pari osa-aluetta siitä, että mikä tekee tästä niin loistavan. Ykkösenä, näyttö. Tän iPadin näytön pikselitarkkuus on 2224x1668 pikseliä. Mut se tärkein päivitys tähän näyttöön on se, mitä Apple kutsuu ProMotioniksi. Eli toisin sanoen tän näytön virkistystaajuus on 120 Hz. Ja se oikeesti muuttaa sun käyttökokemusta tosi paljon. Kaikki mitä sä katot tällä näytöllä on erittäin sujuvaa. Ja mä en itse asiassa voi näyttää sitä tällä videolla, koska tää video on vaan 24 freimiä sekunnissa. Eli sun pitää käydä jossain kaupassa tai jossain katsomassa tätä näyttöä, koska se on vaan ihan uskomaton. Tehot. Elikkä tässä on Applen uusi A10X-prosessori ja 4 gigaa RAM-muistia. Ja tää on suoraan sanottuna täyspeto. Mä oon käsitellyt tällä kuvia Affinity Photossa ja Lightroomissa. Mä oon editoinut tällä video LumaFusionilla ja iMovilla. Mikään ei hidasta tätä iPadia, varsinkaan kun sä käytät moniajoa kahta ohjelmaa samanaikaisesti. Se toimii aivan loistavasti. Eli toisin sanoen, älä koskaan murehdi siitä, että tää lagais tai bugais tai ois hidas. Niin ei tuu käymään. Kolmantena, lisävarusteet. Eli tähän saa nämä vaan iPad Pro-mallien kanssa toimivat Apple-kynän ja Applen näppäimistön, ja mä oon tykännyt käyttää näitä molempia. Nämä molemmat erottaa tämän iPadin muista iPadeista, ja itse asiassa mä kirjoitin tämän koko arvostelun tällä iPad Proon Smart Keyboardilla. Ja neljäntenä, ohjelmisto. Eli tässä on tällä hetkellä iOS 10, ja se on jo nyt tosi hyvä. Se moniajo-ominaisuudet toimii tosi hyvin, varsinkin tässä iPadissa, koska tässä on niin hyvät tehot. Mutta se, mikä tulee viemään tämän iPadin seuraavalle tasolle, on iOS 11. Ja mä teen siitä sitten, kun se tulee, niin kokonaisen oman videonsa, koska siinä on vaan niin paljon puhuttavaa. Mutta on jo nyt tosi hyvä. Mutta tietäkää vaan, että iOS 11 tulee viemään iPadin seuraavalle tasolle. Kaiken tämän lisäksi tässä on erittäin kaunis muotoilu. Nämä pienemmät reunat tekee tästä näytöstä isomman ja paremman näköisen. Tämä on ohut, kevyt, tehokas. Ja nämä neljä kaiutinta kuulostaa aivan mahtavilta. Kaiken kaikkiaan tää on ihan loistava iPad ja mä en oo katunut tän ostopäätöstä yhtään. Mutta tää arvostelu oli oikeastaan tässä, että toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!